Tässä videossa näytetään, kuinka Vertex Indeellä suunnitellaan säilytysjärjestelmäkaluste. Aloitetaan suunnittelu lähtemällä liikkeelle tyhjästä rungosta. Myös aikaisemmin suunniteltuja kalusteita voi ottaa pohjaksi, jos haluaa. Muokataan ensin kalusteen ulkoosia. Valitaan materiaaliksi tammi melamiini ja taustalevyjen väriksi harmaa kovalevy. Asetetaan kaapin leveydeksi 1600 mm. Rungon osat voitaisiin lisätä yksitellen, mutta tässä esimerkissä lisätään kaikki levyt kerralla. Hyväksytään valinta, että taustalevy lisää kalusteen syvyyttä. Vaihdetaan sisäosien lisäysvälilehti ja valitaan myös sisäosille materiaaliksi tammi. Lisätään välisivuja yksi kerrallaan, mitoittamalla niiden paikat päätylevyistä. Samalla työkalulla lisätään 5 kappaletta hyllyjä tasajaolla kalusteen keskiosaan. Tarvikkeet ja ovet välilehdeltä lisätään seuraavaksi 1 330 mm korkea kori ja 2 150 mm korkea koria yläpuolisella hyllyllä kalusteen vasempaan osaan. Lisätään pyöreä vaatetanko korkeuteen 2200 mm. Seuraavaksi lisätään 2 eri korkeutta olevia laatikoita kalusteen oikeaan osaan ja valitaan myös niiden päälle lisättäväksi hyllylevy. Lisätään vielä laatikoiden yläpuolelle alaslaskettava vaatetanko korkeuteen 1500 mm. Suunnitellaan seuraavaksi kalusteeseen lisättävät ovet. Valitaan oven malliksi kolmiosainen leveällä profiililla varustettu alumiinikehysovi. Kehyksen väriksi valitaan hopea ja peilipintojen väriksi tammi. Muutetaan keskimmäinen levy peiliksi, jonka jälkeen valitaan, että ala ja yläpala ovat samankokoiset ja niiden korkeus on 600 mm. Tarkistetaan vielä ulkonäkö päivittämällä ovimalli. Hyväksytään ovimalli ja tarkistetaan vielä kalusteen osaluettelo. Lopuksi siirretään toimiva ja tuotantovalmis kaluste huonemalliin ja sijoitetaan paikalleen.